No moi ihmiset. Joo, mä en tiedä mitä nämä mun hiukset tekee tänään, mutta ihan sama. Bad hair day tai jotain. Mulla on pieni ongelma. Tai ei oikeastaan ole ongelma, mutta mun asunnossa on tosi täyttä tällä hetkellä. Mä näytän teille, demonstroin. Tohon on ilmestynyt jotain ihmeenlaatikkoja. Tonne on ilmestynyt tommonen lipasto. Tossa, jos mä näytän, niin siellä tähän on ilmestynyt tämmönen valkoinen pöytähöskä. Tuolla on piippaava koira, joka on siellä kyllä ollut ennenkin. Tänne on ilmestynyt yksi laatikko. Ramo edelleen tuossa. Tuossa on laatikoita. Tuolla mun makuuhuoneessa, joka on hyvin sekaisin, sinne on ilmestynyt laatikoita. Täällä on lisää laatikoita ja mun sohvalla on joku tämmönen muija. Moi! Moi! Ja tässä on laatikoita. Onko sulla, Emppu, mitään hajua, että mistä nämä laatikot on tullut? Mä ehkä toin ne tänne mukaan Turusta. Sä toit ne Turusta? Joo. Minkä ihmeen takia sä toit ne Turusta? No, mä nyt ajattelin, että kun tulee kylään, niin on kiva tuoda kaikki omat tavarat samalla tänne. Niin kun mekkoja, YM-henkareita, keittiön toit mukana sinäköjään tuossa yhdessä pahvilaatikossa. Ja... Kyllä. Mulla olisi ollut keittiö kyllä. Aijaa. Joo, mä en olisi tarvinnut keittiötä, mutta mikä siinä? Tuliko se oikeasti kylään tänne vai onko tässä joku isompi sivujuoni? No, mä ehkä tulin vähän pidemmäksi aikaa kylään. Mä en tullut vaan silleen niin kuin 2 päiväksi tyyliin. Okei. Okay. Joo. Joo. No okei, mun pitää kyllä tunnustaa, että mä oon kyllä tiennyt tämän. Elikkä Emppu muutti mun luokse tähän ainakin muutamaksi viikoksi. Asuu mun työhuoneessa. Kyllä. Sillä mun farkkusohvalla, millä mä aikanaan tein mun fanipostivideoita ja kaikkea sellaista. Oh yeah. Onko siinä hyvä nukkua? Kuuluisa sohva siis. Kuuluisa sohva. On siinä kyllä ihan hyvä nukkua ja Ramokin mahtuu siihen hyvin. Joo. Ramo on tuolla tommosella omalla paikallaan. Jaski ei tykkää siitä sohvasta. Se aina, jos se nukkuu siinä, niin se jotenkin onnistuu kippaamaan sillä. Mä oon ehkä kuullut tämän tarinan joskus. Kaikki tuolla ei ole välttämättä kuullut. Onko se Janskilta kielletyt asiat? Se on todellakin Janskilta kielletyt asiat. Okei. Okay. Joo. Mutta siis tosiaan, tässä on siis Emppu. Hei! Mun tämänhetkinen kämppikseni. Katsotaan, miten kauan sä viihdyt täällä. Niin, you never know. Missä vaiheessa meillä menee hermot. Joo, kyllä. Ja... mulla on tosiaan kämppä tällä hetkellä tämän näköinen. Meidän on kyllä tarkoitus tätä vähän järjestellä uudelleen, kun ehditään. Joo. Me voidaan tehdä vaikka jotain järjestelyvideota. Ai että, järjestelyblogi. Kyllä. Siis mä oon kattonut hirveästi noita Gabby Hanan siivousvideoita. Ai jaa. Se on tehnyt semmosia, se pesee seinää ja vaihtaa suodatinta johonkin tuuletusilmanvaihto. Hässäkkää johonkin semmoiseen. Okay. Ne on yllättävän viihdyttäviä. Ai jaa. Ehkä mä perustankin siivouskanavan. No niin, viilty siivoaa. Tää on aika hyvä. Se on seuraava kanava. Mä kyllä inhoan siivoamista. Niin. Ehkä tää ei olekaan hyvä idea. Ehkä ei ainakaan pelkkää siivouskanavaa. Ei ehkä pelkkää siivouskanavaa. Mutta siis toisin sanottuna me ollaan tekemässä paljon yhteisvideoita. Kyllä. Tässä meidän yhteisasumisen aikana. Me ollaan varmasti senkin jälkeen tekemässä paljon videoita. Eiköhän, kyllä. Empun kanavalle tuli just tänään video. Käykää tsekkaamassa, linkki on tuossa kuvauksessa ja varmaan tuolla ylälaidassakin. Jee! Yeah. Haluatko vähän spoilata, että mitä sä teit siinä? No, siinä videolla vähän käydään läpi, että millaisia tunnelmia mulla oli juuri ennen tämän muuttoa. Ja sitten myöskin mä paljastan siinä mun katsojille, että kenen kanssa mä asun tällä hetkellä. Kenen kanssa asut? Tai keiden oikeastaan. Niin, totta. Sulla on 2 kämppistä. Kyllä. Karvainen ja minä. Karvainen ja sinä. Joo, kyllä. Joo, Karvainen ja minä. Joo, kyllä. Joo, mutta mulla on tänään ollut tarkoituksena, että mä vaihan niihin mun kukkiin mullat. Ja mulla on tossa pieni projekti muutenkin. Mä kävin eilen tuolla verkkokaupassa ja mä ostin sieltä... ton kolmijalan ja toi päällä oleva boksi on, no mä kävelen vähän lähemmäksi, kun pääsen täältä tavaroiden välistä. Tää on siis ilmeisesti joku systeemi, minkä pitäisi niin kun laajentaa wifiä. Mä en vielä tiedä, toimiiko tää oikeesti niin kuin mä haluaisin, mutta siis mun modemi on tuolla nurkassa ja jos mä menen
tuonne tai mun niin kuin ulos tai johonkin, niin se wifi ei meinaa kantaa tarpeeksi pitkälle. Niin kokeillaan, että jos tuosta on vähän apua sitten. Huono homma, mutta toivottavasti se nyt toimii sitten. Toivotaan. Mm. Mun pitää vähän asentaa sitä. Joo. Onko sinulla jotain kommenttia tähän väliin? Ei muuta kuin tilatkaa mun kanava. Kyllä, käykää heti tilaamassa Empun kanava. Empu 2.0. Kyllä. Mulla on suuria tavoitteita mun tilaajamäärän suhteen, joten nyt toivottavasti ne täyttyy sitten kohta. Joo, mä uskon, että me tullaan tekemään tosi hauskoja videoita yhdessä. Että eiköhän. Me ollaan hyvä tiimi. Joo, muistakaa jättää kommentteja, että mitä videoita te haluatte nähdä meille. Joo, ehdottomasti. Kirjatkaa tämän videon kommentteihin, taikka sitten Empu-videon kommentteihin, että minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä. Joo. Mä tiedän, että joku ehdotti sulle ainakin, että voitaisiko me pelata Minecraftia yhdessä. Joo, totta. Pelivideoita on toivottu jo jonkun verran. Mm-hmm. Ja mä kyllä tykkään pelata, mä en esimerkiksi Minecraftista kauheasti tiedä mitään, niin ehkä toi Jonna voisi nyt opettaa mulle vähän siitä juttuja. Tää voisi ehkä olla kyllä mahdollisuus. Mm-hmm. En lupaa vielä milloin, mutta eiköhän me Empun kanssa pelata Minecraftia jossain vaiheessa. Jossain vaiheessa varmasti. Kyllä. Mutta mä menen istuttamaan noita kukkia ja tuuksä mun seuraksi hengaamaan pihalle. Mä voin tulla kohta, mä katon, että mun video latautuu kunnolla. Ai niin. Ja sit mä tuun. Okei. Okei, mä päätin, että mä avaan tän ensimmäisenä ihan sillä, koska mä ensin yritin, tai siis mun on toi kamera tällä hetkellä tommosen pienen toimialan päällä, joka on niin kuin tyyliin, apua, miten tää kaksi kättä käyttöä, tän korkunen ehkä tommonen, niin yritin sit säätää sitä silleen, että mä saisin kuvattua noi muut asiat, mutta otetaan suoraan tämä. Tässä on ihan kiva tämmönen se kantokassi. Empu on siis edelleen tossa. Joo, hei. Mun sormissa on jotain ihme ihottumaa tällä hetkellä. Mä tiedän, mikä meillä on. Mä oon rastanut niitä ja silti on... Oh no! No! Uhka. Se on todellakin uhka. Kyllä tämmöiset kolmikymppiset ihmisetkin tietää uhkoja mahdollisuus. Siis todellakin. Perussanastoa. Kyllä, tämä on meillä paljon käytössä Empun kanssa. Kyllä. Mä oon kuvarassa sen takia, koska mä en saanut tossa tuota kameraa silleen, että mä olisin kunnoa tälle. Että Nyt ei ole ergonominen työasento. Ei ole. En ole yleensä tässä asennossa. Mä heitin ohjeet jo jonnekin, mutta kuka niitä tarvii? Siis ei kukaan. Ohjeen peruttu. Okei, eli otetaan tosta toi. Täältä tää. Ramo myös seuraa sua hyvin tarkasti. Joo, Ramo seisoo, tai istuu tossa, tai makaa. Kolme vaihtoehtoa, kaikki niinku viimeinen oli oikein. Joo. Joo. Makaa tuossa sen omalla tasollaan. Noin. Mä saan vieläkin korkeammaksi sitä, laitetaan heti kunnolla. Ja ei, mä en tiedä miksi mä kuvaan teille tätä, mutta mä luulen, että nämä mun toipumisajan vlogit tulee olemaan vähän tämmöstä perussisältöä. Siis tämmöstä, missä ei oikein mitään ideaa. No niin, nyt on korkeutta. Näkyyks tää? Joo. Sitten siis mun pitää keksiä, miten mä saan tän ylös. Kerro. Sähän teet My Day-videoita, että... My Day? Totta, niin. Tää on vähän niinku My Day. Nää on niinku My Day-videoita. Joo, joo, joo. Tai daily vlogeja. Mä en oikein ikinä ajatellut itseäni My Day-tubettajaksi, mutta kerta se on ensimmäinen. Niin, välillä pitää kokeilla jotain uutta. Kyllä. Mun entisessä kolmialassa tää, okei, sitä piti vaan nostaa. Viidu osaa. Yes. Alright. Niin kauaks sä olit tehnyt tätä? No mut hei, mulla oli vuoden tauko. No se on totta, siinä unohtui paljon. Kyllä. Okei. Tää taitaa toimia. Ja tosta kiristetään toi. Tää on korkea. Tää saa säädettyä, että miten korkealle se haluaa. Mutta mä halusin korkea ihan sen takia, että jos tähän heittää mun järkkärin päälle, niin se on niinku suurin piirtein sitten silmän korkeudella. Aika hyvä. Mm-hmm. Alright. Mä vaihdan teidät tähän. No moi Rema. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Niin. Okei, mä sain tän jalustan jotenkin kuntoon. Suurin piirtein osasi jopa käyttää sitä. Mä istun lattialla sen takia, koska nyt on tän vuoro. Tän pitäisi toimia kaikkien niin kuin modemien kanssa ilmeisesti. Sitten lensi
Täällä on käyttöohjeet. Täällä on täytelaite. Mä istun siis tosiaan lattialla sen takia, että pitää iskeä pistorasiaa kiinni. Ja ajattelin käyttää tätä pistorasiaa. Siellä syttyi ainakin heti tommonen sininen valo. Rampvaras. Sanoit, että siinä on virta päällä. Nyt se vilkkuu se virtavalo. Okei. Okay. Ehkä mä luen ihan käyttöohjeetkin. Ramo on oikeesti hyvä auttamaan mua kaikissa askareissa. Vai mitä? Niin. Nyt meni saksaksi. Mun saksa on vähän ruosteessa. Katsotaan. Ensimmäinen askel laittaa tuo tonne töpseliin. Joo, se on tehty. Sen jälkeen pitäisi tommonen... Okei. Okay. Plaa, mun pitää hakea mun... Mun pitää hakea mun läppäri. Yksi kappale läppäreitä. Mun pitää ilmeisesti ottaa yhteyttä tähän laitteeseen. Mun läppärillä. Mä muistan, mikä mun salasana on. Älkää luntatko! Okei, okay. Onnistuin. Miten? Okei, eli mun tää Wifillä ottaa yhteys TP-Link Extenderiin. Se on tossa. Alright. Tää nuolet jälleen mun jalkaani. Mä en tiedä mikä siinä on, miksi tykkään nuolen jalkaan, mutta jalan nuoleminen on parasta. Joo. Sen jälkeen mun pitää mennä TP-Link Repeater. Net. Osasinko kirjoittaa? Osasin. Sitten mun pitää luoda joku salasana. Kokeillaan. Ramo, älä nuole jalkaa. Lisää nuole jalkaa. Salasana luotu. Okei. Okay. Se skannaa jotain. On muuten tosi paljon hyötyä, kun mä en näytä teille, että mitä tää tapahtuu. Se siis menee joku tommonen palkki. Ai! Ei, mä ehkä suljin sen vaimassa. Ai, okei. Okay. Please check the connection between the router and the extender. Kerrotko mä, miten mä voin tsekata sen? Mä skannaan sen jälleen. Ramo nukahtaa tähän mun viereeni. Tää on oikeesti paimenkoirista parasta, kun ne vaan hengaa lauman lähellä. Niin, sä oot paimenkoira. Okei, okay, nyt se käskee mua valitsemaan mun ton verkon. Ei, se käskee mua syöttämään sen salasanan. Mistähän mä sen löydän? Enpä meidän pitäisi imuroida joku päivä. Okei, imuroidaan vaan. Täällä on nimittäin roskaa lattialla. Ai, ai, ai. Kyllä. Okei, okay, mä löysin mun salasanani. Mä taas tuonne, ettette näe sitä. Ei katsota. Eli next. Ja save. Tää ilmeisesti ripuuttaa nyt itsensä. Katsotaan. Onko teillä jotain tämmösiä laitteita? Miten teidän verkotsysteemit toimii? Miten mä oon niin jumissa tänään? En mä tiedä. Perjantai. Perjantai. Se mulla niin kun onkin erityisen oleellista. Sä oot kuitenkin joutunut heräämään tänään aikaisin, koska hän joutui saattamaan minut Espooseen. Ai niin! Sori kaikki Espoossa asuvat, mutta haluatko kertoa meidän reissusta? Me ei tykätä Espoosta. Me ei tykätä Espoosta. Me siis ajettiin Espooseen, koska mulla oli siellä tänään semmoinen perehdytysjuttu. Ja Jonna lähti ystävällisesti mun mukaan, koska mä en ole ikinä ajanut Espooseen. Ja sit se oli siis aika lähellä Tapiolan keskusta. Ja sitten me vietiin auto
semmoisen parkkihalliin siellä. Ja sitten me yritettiin kävellä semmoinen noin 10 minuutin matka sinne paikkaan, missä mulla oli se perehdytys. Ja se oli hyvin haastavaa. Se oli hyvin haastavaa. Siis mä oikeesti... Nyt mä otan teidät vähän mun luokseni taas. Siis me tultiin tästä... Okei, mä piirrän tähän teille kartan. Me tultiin tästä kohtaa ulos parkkihallista. Meidän olisi pitänyt päästä tänne, joka oli semmoisen ison tien niin kuin, toiseen puolen. Me oltiin jossain aika ylhäällä verrattuna niin kuin kadun pintaa. Missä ei ollut mitään kylttiä, että mihin päin meidän pitäisi päästä, että me päästäisiin tänne alemmaksi kadun pintaa. Ja kun me yritettiin katsoa, niin se tiejuttu, niin siitä ei mennyt edes mitään niin kuin suojatietä, että sinne olisi päässyt. Joten me lähdetään kiertämään tänne jotain ihan ihmeellistä reittiä. Täällä mennään täysin päinvastaiseen suuntaan, mihin meidän piti mennä. Kierretään lisää. Yhtäkkiä me ollaan siinä meidän lähtöpisteessä. Mitäs meni noin niin kuin omasta mielestä? Se oli 6/5 kokemus. 6/5. Kyllä me sitten lopulta päästiin, kun mentiin semmoista hirveän äänekästä siltaa pitkin, niin kuin sen ison tien yli. Seikkailtiin jotain ihan ihmepolkuja siellä. No okei, ei kyllä seikkailtiin. Me katseltiin ihmepolkuja ja todettiin, että nuo on uhka, mutta... Mutta se on totta, että Espoo ei ole tarkoitettu kävelijöille. Espoo ei todellakaan ole tarkoitettu kävelijöille. Joo. Espoo on ihan kiva. Oma joskus miettinyt sinne muuttua, mutta siellä on vaikeaa liikkua. Kyllä. Niin. Vantaa on kivempi. Laittakaa peukku, jos olette Vantaalta. Siis mun pitää vetää kaikki tämmöset niin kliseet tube-jutut näihin mun videoihin nyt sitten, kun mä teen paluuta. Todellakin. Mm. Joo. Eiköhän vedetä Surströmmingin maisteluvideota ja... Oi. Brain Blastersejä ja... No nyt. Mitä näitä onkaan, kaikkia tämmösiä niin klisee tube-haasteita kuin olleen. Joo, voi. Kyllä. Hmm. Onks tää mun juttu tehnyt jo se, mikä pitikin? Katsotaan. Kone otin syliin. Congratulations! Now connect to your new extended network and enjoy the internet. My Finnish accent is very nice. Okei. Okay. Ah, joo, nyt mä ymmärrän. Eli sen sijaan, että mun kone ottaisi yhteyttä tähän, niin se ottaakin nyt sitten... Sen sijaan, että mun kone ottaisi yhteyttä tonne, niin se ottaisikin yhteyden tähän. Selvä. Mä oon kai verkossa. On ehkä verkossa. Mulla toimii netti. Suuri poliisioperaatio Frankfurtissa. Päärautatieasema suljettu. Epäilyt pankkiryöstäjät paossa. No. Nyt on joku leffa. Leffan kuvaukset käynnissä. Nyt on kyllä Hollywood-elokuvan tuntua. Todellakin on Hollywood-elokuvan tuntua. Kai tää toimii nyt tällä hetkellä ehkä. Sovitaan niin, että toimii, ja mä menen nyt vaihtamaan ne mullat. No moi Remo, miksi pääs auttaa mua? Joo. Joo, mä siirryin ulos. Emppu on mun selkäni takana. Tänä on moi. mun pitäisi vaihtaa kukkiin mulla. Mua osa kukista on hyvin kärsineen näköisiä, kuten tästä huomaa. Ja osa kukista on aika hyvässä kunnossa, mutta... Kyllä nämä kaikki tarvii vähän uutta multaa. Näissä oli, siis osa näistä on uusia. Ja niissä, niihin pitää totta kai vaihtaa multa. Niin tää on uusi. Tää on uusi. Tässä tää multa on jopa tälleen niin kukkuralla. Niin. Sitten on tosi vaikea kastella. Tää on uusi. Ja niin poispäin. Mutta niin nämä vanhat. Mä olin mun isän luona muutaman viikon. Ja nämä oli pihalla sillä väliä. Nämä vähän kärsi auringosta. Kun silloin oli justiin niin kovat helteet, niin pitää vaihtaa ja näissä kasvaa jotain varmaan koivun taimia tai vastaavia, kun täällä on leijaillut siemeniä täällä ulkona. Niin. Sitten taas nää. Tästä vaihtaa mulla. Ja Emppu vaan hengaa. Joo. Vai teekö se jotain järkevää? Siis totta kai mä vastaan kommentteja tai luen kommentteja. No kerros pari kivaa kommenttia. Uudelta videolta. Heitä shout outit. Shoutoutit, okei. Kyllä. No täällä on aika moni kyllä arvannut, että mä asun sun luona. Ai niin joo, sä julkaisit sen videon. Joo. Tai sitten aika moni on, joku on sanonut. Sofia tunnisti ihan pikkukuvasta, että on muuttanut videon, koska Ramo! Niin totta. Niin. Ramon tunnistaa. Kyllä.
puhallan näihin sen takia, koska näissä on nämä sormet sisällä ja mä haluan laittaa ne, koska mun on tosiaan jotain ihme ihottumaa tällä hetkellä käsissä. Niin, puhallan niihin, ne sormet tulee pihalle. Tämä näyttää varmasti tosi järkevältä. Vielä. Noin. Nyt toimii. Mites sun työpäivä meni? Ihan hyvin. Mä tapasin mun tiimiläiset ekan kerran ja sain lisää paljon kaikkea informaatiota. Okei. Onko sulla kivoja tiimiläisiä? On kyllä kivoja. He vaikutti oikein mukavilta. No hyvä. Tämä hyvä puoli on tässä, että asuu talossa, jossa oma piha on tää, että pystyy tämmöset mullat heittämään niinku vaan tänne maahan. No eikö mä vähän niitä siivoa, mutta tää on vähän epätasainen tää mun pihani. Samalla saa tasotettua niitä vähän. Kultakynnys. Tääkin on ollut. Tää on ollut vähän liian pimeässä paikassa ennen tätä, niin se ei oo hirveen hyvin kasvanut. Ja tosiaan tää on vähän palaneet nää lehet auringon takia, mutta eiköhän tästä hyvä kasvi saada. Harkita, että jos mä katkaisin tän tuosta, silloin sen sais helpommin ton. No, Emppu, voitko tuoda mulle talouspaperia? Kauhea vaativia ollaan. Kyllä, mä alan niinku vaatimaan sulta asioita. Ja oi, anteeksi. Mulla on siis tapana, että mä heitän ruukun pohjalle vähän talouspaperia tai semmoista kuitukangasta tai jotain, että kun ruukussa on nää reijät, niin ennen kuin se multa on tiivistynyt, niin sieltä tulee muuten helposti sitä multaa pois. Niin. Saat koko rullan. Kiitos. Ole hyvä. Niin, se tukkii helposti sitten ne reijät silleen, että multa ei tipu sieltä, mutta ylimääräinen kosteus pääsee kuitenkin läpi. Laitetaan se ruukun mukaisesti sopivaan kokoon. Ja tarkistaa, että mun on kuvaus päällä. On, toivottavasti. Ja otetaan multaa. Mulla oli näissä mun vanhoissa kasveissa jotain hirveän huonoa multaa. Se ei ollut tätä muistaakseni, mutta semmoista, joka niin kuin ennen aikaa oli semmoinen TV-mainos, tai se on just Violanin mustasta mullasta, että Arno Kasvi, se joku puutarhuri, muistaakseni usein. Joo, muistan. Niin, se asui Turussa. Ai, turkulaisia. Kyllä. Niin se arvosteli niinku jonkun kasvin multaa sillä lailla, että voi mitä haperoa. Niin se oli justiin nimenomaan haperoa, se siellä ei niinku kuivu, kutistuvaa kukkamultaa. Niin, siitä on tullut aina sitten mun isän kanssa semmonen juttu, että jos on huonoa multaa, niin se on nimenomaan haperoa sitten. Okei, mitäs mä tekisin tähän? Tää on kyllä semmonen kasvi, joka alkaa vaan sitten leviämään, niin ehkä mä vaan tungen nää tänne. Mä sit kyllä voin pyytää Pindycraft-ajoilta, ihmiset tietää varmasti perhokalastajan, perhon, niin hän on kova kasvi-ihminen. Mä voin pyytää hänet tänne istuttamaan mun kasveihin mulla. Heillä on hienoja keskusteluja kasveista. Joo, meillä on semmonen WhatsApp-ryhmä, jossa on niin kuin Troijis, Taulukauppias, Pamsku, Emppu ja sitten Perho. Ja ketään muuta ei kiinnosta mun ja Perhon kasvijutut, paitsi niin kuin mua ja Perhoa. Ai että. Mutta kasvit on kivoja. Onko teillä ihmiset, katsojat siellä, ruudun toisen puolen kasveja? Mitkä on teidän lempikasveja? Mä tykkään tämmöistä niin kuin viherkasveista. Heitä multaa itseni päällekin. Koska mä ikinä onnistu pitämään semmosia kukkivia kasveja kukkivana. Se muuten näyttää siltä, että nämä oksat menis ihan väärään suuntaan. No, jos se vähän innostuu kasvamaan siitä, niin sitten mä leikkaan tähän niinku lisää pistokkaita. Siitä tulee hyvä sitten. Saa tätä niinku tuuheammaksi. Okei. Nyt jos mä tekisin tän seuraavan silleen, niin kuin mä ajattelinkin. Mutta kuka on mun seuraava uhri? Otetaan nää mun vanhat kasvit ensin. Täällä on justiin ruukkusoraa, niin kuin mä puhuinkin.
silleen vähän salauittamassa tuota. Olisi ehkä tarvinnut vähän isomman puukun, mutta... Nuu. Tästä huomaa kans, että tää ei oo saanut tarpeeksi valoa. Tää on näin ohut toi runko. Tää on kai lohikäärme puu tai joku semmonen. Jos mä oon väärässä jonkun kasvin tunnistamisessa, niin kertokaa ihmiset. Tää on itse asiassa alun perin ollut pistokas semmosesta tosi isosta lohikäärmepuusta, mikä rupes vähän kuolemaan, niin mä otin sitä pistokkaa ja nyt mulla on monta tämmöstä. Ja tää näyttää aika surkealta tällä hetkellä, mutta ehkä siitä saadaan vielä kunnon kasvi. Noniin, otetaan täältä nuo. Nämä pois. Noin. Heitetään sinne talouspaperi, mikä me heitän tähän vaan yhden kerroksen. Ja nyt mä otan sitä ruppusoraa, kun muistan vielä. Tossa kasvissa on ollut jotain semmoista keltaista hometta. Mä en muista mikä sen nimi oli, mutta mä luin jotain, että se katoais, kun ruukun pinnalle laittaisi tätä ruukkusoraa. Niin katsotaan, jos tästä saadaan kunnollinen kasvi vielä. Okei, tää oli huono kasvi. Näin parempi. Mulla on aina semmosia kausia, että mä innostun ostamaan kasveja ja pitämään niistä parempaa huolta. Ja nyt on sitten taas just ollut semmoista kautta, että no okei, ehkä se on liittynyt vähän tähän mun sairauteen, että ei ole niin hirveästi jaksanut huolehtia näistä. Ja se on... Sitten nää näyttää tältä sen takia. Mutta no! Emppu, mikä sun suosikkikasvi tai kukka on? Mä tykkään ruusuista. Ruusut on niin klisee, sano joku toinen. No niin, mutta esimerkiksi juhannusruusu on tosi kiva, kun se tuoksuu niin hyvälle. No se on kyllä kiva. Siis, meidän entisellä mökillä oli pihassa semmonen aivan valtava niin kuin juhannusruusupuska. Ai jaa. Se tavallaan niin kuin oli koko tontin keskipiste. Tässä meidän mökki oli semmonen vanha maatila. Mulla on jotain videoitakin sitä mun pelikanavan puolella, kun silloin mulla ei ollut vielä tätä kanavaa. Joo. Et sä oo kattonut kaikkia mun videoita? En ehkä ihan kaikkia kyllä. Onhan niitä jotain mitä... Onhan niitä jotain 1500 täysheitto. Joo. Että ehkä mä en hauku sua siitä. Joku voi varmaan kommenteista kertoa sen oikein määrän. Kyllä. Aivan varmasti. Mutta mä tykkään kaat kerveroista. Ne on kivoja. Ja neilikoista. Joo. Ja sit mä tykkään aika paljon kaikista luonnonkukista. Kelpaa. Mikä on sun mielipiteesi tähän, että kurtturuusu ja mikä se toinen kasvi on, niin pitäis tuhota? No, on se vähän, että jos ne vie tilaa muilta kasveilta, niin... Niin. Joo. Kun ne on kai vähän semmosia ns-tuholaislajeja. Niinhän ne on. Ne vallottaa niin kuin, justiin sitä maaperää silleen, että muut kasvit ei pysty siinä kasvamaan. Ja... Mutta sitten kun kurtturuus on semmoinen, että se on kuitenkin niin näyttävä kasvi, joo, että suomalaisista lajeista niin kuin, ei hirveästi ole semmoisia oikeasti näyttäviä kukkia. Joo. No jos sä sanoit justiin, että sä tykkäät luonnonkukista, ne on kivoja, mutta niin kuin, luonnonkukat on yleensä semmosia aika pieniä kukkia ja niin, ruusu on ruusu. Niin. Okei, tähän tuli vähän vähemmän tota kevytsoraa. Joo, sama. Okei, kuka on mun seuraava uhri? Missä mun yksi kasvi edes on? Emppu! Jäiköhän mulla olohuoneen pöydälle semmonen tyhjä ruukku, jossa on yksi aloe vera, tai siis jonkun aloen lehti pystyssä. Katsotaas. Se on valkoinen, keraaminen. Tässä on oikeesti hyvät puolensa tässä, että on kämppis, kun voi vaan käskyttää toista, että hei, teetkö tämän? Tää tuoksuu myös tosi hyvälle. Niin tuoksuu. Joku ihan selkeästi grillaa täällä jossain naapurustossa. Tuoksuu pihvi. Kyllä. Me voitais grillata kans joku päivä tässä. Ehdottomasti. Kutsutaan vaikka Pamsku tai jotain muita ihmisiä kylään. Kyllä.
Tässä oli ennen nukkumatti. Mä tykkään nukkumatista tosi paljon. Mutta se kuoli siinä, justiin kun kasvit oli pihalla, niin sen mullomani aikana. Ja sitten mä tiputin mun kirjahyllyn päältä jonkun sortin aloen. En ole ihan varma mikä aloe toi on. Mä tykkäsin sen lehen vaan tohon. Mä en tiedä, alkaako se kasvamaan siitä, mutta se tökättiin lähinnä siihen sen takia, että siinä oli vapaata multaa. Ja nyt mä aion laittaa se ihan itsekseen johonkin kohta. Mutta otetaan ensin tää pääkaski täältä. Mä en tiedä, miksi siinä on kaksi luukkua päällekkäin. Okei, tää tarviikin isomman luukun, joten loistava ajoitus. Mikä on sun mielestä parasta grilliruokaa? Mä tykkään kyllä aika paljon bekoniherkkusienistä. Kyllä! Ehdottomasti! Ne on kyllä tosi hyviä. Ja sitten mä kun oon tämmönen lihansyöjä, niin kyllä mä tykkään jostain vihveistä ja tai varpaista. Mä kuulin, että varpaista! Varpaista! Se on tämmönen yleinen grilliruoka. Joo. Varpaa. Laittaa omat varpaat grillin päälle ja... Kyllä. Siinä vähän aikaa käryttelee. Joo, siis... Mä oon tosi laiska tekemään vartaita, mutta siis, no nyt mä oon vähän semmoisia erikoisemmän ruokavaliolla. Yritän välttää hiilihydraatteja ja sun muita, niin kun osittain lääkärin käskystä, osittain oman itseni käskystä. Ja sen takia mä oon syönyt, niin kun, tai oon olemaan vähän tarkempi, että mitä mä syön. Niin, siis Wilhelm-juustomakkara, se on ihanaa. Siinä ei oo niin kun, mitään jauhoja tai semmoisen ylimääräisiä hiilihydraatteja. Se on ollut mun tämän kesän herkku. Ja siis mä oon siis 35-vuotias, mä ostin nyt vasta niinku eka oman grillin, vaikka mä oon lähes koko aikuisikäni asunut asunnossa, jossa on piha. Niin tää on mun eka kerta, että mä oon oikeesti oma grilli. Mutta nyt sitä on tullut käytettyä. Sen, että siinä on vaan se putsaaminen aina se ikävä vaihe, mutta mä ostin itse asiassa semmosen grillimaton justiin. Mä sotken täällä muuten kaikki paikat, mutta ihan sama. Niin, joka niinku on tarkoitus laittaa siihen niinku grillin päälle ja siihen sitten ne ruuat. Ja mun isällä on samanlainen ja se on ollut tosi kätevä kyllä. Mä en ole ite vielä sitä käyttänyt, mutta niinku ei tarvitse putsata sitä grilliä niin paljon kuin ne kaikki niinku rasvatyhnät on siinä sen maton päällä sitten. Se mato voi vaan heittää pesukoneeseen tai siis pistukoneeseen. Se on kätevää. Tämmöiset aloen tyyppiset kasvit on vähän vaikeita, kun niissä menee multaa tonne noihin juttuihin. Sori ihmiset, jos täällä tuulee. Mä olin laiska, enkä viitsinyt virittää erillistä mikkiä, niin missä olisi ollut tuulen suoja. Okei. Sitten kun mä kastelen tän, niin mä huudan tuolta noin mullat. Se on vähän vinossa, mutta ihan sama. Jos mä käännän sinne. Ei. Kyllä mä kastelemalla huudan noin. Vähän vinoon se jäi kyllä. No, ehkä se on ihan hyvä. Siihen mä en laita soraa päälle, koska en viitsi. Ja mun pitäisi tietysti pestäkin nää ruukut aina, mutta en viitsi myöskään sitä tehdä tällä kertaa. Se on ensi kerran tehtävä. Noin. Sinne vähän ruukkusoraa. Mä heitän tähän siis ton yhden aloen lehden ja toivon, että se lähtee siitä kasvamaan. Ei mitään hajua, mä en lukenut mitään, että voiko alueta varttaa tälleen. Se ei ehtinyt olemaan tossa kuin ehkä pari päivää vasta, niin se ei ollut vielä mitenkään juurtunut edes. En edes yrittänyt ottaa sitä varovasti. Tää on nyt meidän koe, että miten tälle käy. Heittäkää kommentteihin veikkauksia, että lähteekö tää kasvamaan tästä vai ei?
Noin. Aika söpö, vaikka itse sanonkin. No joo, mutta ehkä mä voisin tässä vaiheessa katkaista tän ja mä näytän teille sitten lopputulokseni. Okei, mä sain vaihdettua näihin mullat. Tai melkein kaikkiin. Mun pitää hankkia tolle isompi ruukku. Mä en siihen vielä edes koskenut. Se oli ihan täynnä nuo... tai tuo ruukku on ihan täynnä niin kuin juuria. Ja tolle mä tein vaan semmosen pintapuolisen mullan vai on sillekin pitää hankkia isompi ruukku. Mutta muuten nää on. Ton kasvin mä jaoin tolleen kahteen osaan ja mä tungen ton varmaan sille perholle, jos se tulee joskus hakemaan tämän. Mutta joo, mä käyn kantaan noi kasvit sisälle ja editoin tämän videon ja kello onkin jo kohta 7. Siinä se päivä taas meni. Pitää kohta viedä Ramokin ulos. Joo, kiitos, että katsoitte. Nähdään taas ja moi moi!